No mutta hei, ja tervetuloa uuden videon pariin. Te olette tykännyt älyttömästi näistä meikäläisen äänenäyttelijävideoista. Ja totta kai tää videosarja jatkuu ja tulee jatkumaan niin pitkään kuin te pidätte näistä. Eli se on teistä kiinni. Et joka kerta, jos joku äänenäyttelijävideotyyli tulee menemään johonkin yli 1000 näyttökertaa, niin silloin mä tiedän, että ette ole näihin kyllästynyt ja näitä halutaan mahdollisesti aina lisää. Toki mä en siitä sitten tiedä, että nyt kun mä oon aloittanut tämmösen vähän kevyemmän editointilinjan, että toimiks nää enää jatkossa samalla tavalla. Mut kyllä mä pyrin siihen, että mä oon ainakin käsikirjoittanut jo muutamia tämmösiä, missä mä käsittelen yhden ääninäyttelijän uraa pelkälleen ja hänen suorituksia. Et mikäli tää jälleen kerran tulee saamaan joku vähän yli 100 tykkäystä, niin mä tuun käsittelemään monia teidän lemppari ääninäyttelijöitä ja niiden uraa niin kuin kokonaisvaltaisesti, joten toivottavasti pidätte näistä ja että jatkoa halutaan. Mutta tosiaan lupasin duo-videossa, että seuraavaksi olisi luvassa sitten triot. Ja musta alkoi tuntua niin kuin pienen yhdessä vaiheessa, että ehkä mä lupailin liikaa, koska kun mä lähdin tekemään tätä triolistaa, niin ensimmäiset niin kuin alkuminuutit mun pää löi ihan tyhjää ja mulle tuli tyyli yksi tai kaksi trioa mieleen ja mä oikeasti rupesin miettimään, että voi paska, nyt mä varmaan lupailin ihan liikaa, että onks tässä materiaalia niinku yhteen videon verran, ja tavallaan tää oli ihan hauskaakin yrittää niinku muistella erilaisia trioja, muodostaa päähän semmosia niinku kokonaisuuksia. Mutta tosiaan tää meni vähän niinku silleen nyt, että kun duoissa mä pystyin katsella vähän enemmän tätä niinku dynamiikkaa, ja duoja oli niin paljon enemmän, niin oli paljon niinku vaihtelevuutta niinku näiden niin kuin ääninäyttelyjen välillä. Niin triojen kohdalla tässä ei missään nimessä kaikki on tosi hyvin ääninäyteltyjä nämä triot. Mutta niin kuin mulla ei ollut hirveän paljon niin kuin vaihtoehtoja tässä. Et mä vaan listasin ylös aika lailla ne, mitä mun päähän niin kuin tuli tässä parin päivän aikana, kun mä tätä videota työstelin. Mut joo. Ei siinä. Ja heti on pakko myös sanoa, että koska tää on tosiaan kyhätty mun muistikuvien mukaan, mä en millään voi kaikkea muistaa, ja ihan varmasti, että joku hyvä trio puuttuu. Joten kertokaa kommenteissa, mitä hyviä trioja puuttuu ja mitkä ylipäänsä ovat teidän lemppari trioja. Jees. Ei siinä. Lähdetään nyt itse listauksen pariin. Ja siellä 10. Sampo, Sepi ja Lunni. Elikkä Joutsen prinsessa on tämmönen eläinkolmikko, jossa on Sampo, sammakko, joka kuvittelee olevansa prinssi, tai hän uskoo, että jos hän saa suudelman, hän muuttuu prinssiksi. Eli se prinsessa ja sammakko, Satu. Hän on varmaan lukenut sen sadun monta kertaa, ehkä sen takia hän on vähän päästään viallaan. Vai onko sittenkään? Verässä kohtauksessa hän muuttuu prinssiksi. Ei mennä siihen sen enempää. Sitten on Seppi, kilpikonna, ja Lunni, lintu. Mä nyt en muista, mitä lajia tämä lintu oli, mutta tosiaan he ovat tämän Odette-prinsessan tämmönen tuki ja turva, jos näin voisi sanoa. Ja ainakin Seppi ja Lunni on tuki ja turva, ne auttavat kaikessa. Sampoa joudutaan vähän suostuttelemaan, koska hän on hieman pelkuri, ja sen takia hänellä aina usein sanotaankin, että pelko pois, josta hän ei yhtään tykkää. No, ketkä ovat tämän upean kolmikon ääninäyttelijät? No, he ovat tietenkin Antti Pääkkönen, Seppo Pääkkönen ja Petteri Summanen. Eli aivan helvetin kova kolmikko. Ja mun ei tarvitse tästä kolmikosta enää tässä kohtaa varmaan mitään sanoa, koska mä oon jo niistä puhunut niin paljon. Ja ne ovat olleet vissiinkin moninaista myös mun duolistalla, joten te tiedätte, että he tulevat muiden. He saavat tämmöstä kemiaa
muiden hahmojen välillä. Että heillä on selkeä niin kuin talentti, he ovat ammattilaisia tässä hommassa. Kyllä, mennään sitten sijaan 9, johon laitoin Boltin, Missun ja Raivon. Elikkä Bolt-elokuvasta tutun koiran, kissan ja hamsterin. Ja nämä oli vähän siinä ja siinä, että haluanko mä laittaa näitä ihan triolistalle. Siis kyseessä on kolmikko, joka näkyy niin kuin myös niin kuin postereissa ja kaikissa monissa leffojen kansiskin. En tiedä, itse en ainakaan omista semmoista leffakantta, missä ne näkyisi kaikki kolme, mutta ne ovat kuitenkin niin kuin, ne ovat tämän seikkailun sankarit. Tosin Raivo tulee vasta, olisiko ollut joskus puolivälin paikkeilla leffaan mukaan. Mutta eipä se haittaa. En mä silti pidä Polttia ja Missua ns. Duona, että kyllä Raivo niin kuin kuuluu tähän selkeästi tähän tiimiin ja tekee, muodostaa tästä trion. Mut joo, mulla on tosiaan pitkä aika, kun mä oon viimeksi tämän suomeksi kattonut. Mutta mulla on muistikuvat, että tässä oli helvetin hyvä suomiduppi. Tässä on vähän tuntemattomampia nimiä mulle. Ainakin Tarmo Ruubel on mulle tosi tuntematon nimi. Heli Sutelan mä niin kuin silleemmin muistan, että se on varmaan ollut joidenkin tuttujen nimi. Mä en muista, oliko mä maininnut Heli Sutelaa tässä videosarjassa. Mutta hän on ainakin jotenkin nimeltä tosi. Tai sitten mä sekoitan sen johonkin muuhun Heli-nimiseen ääninäyttelijään. No, Sami Hedberg on näistä varmaan mulle tutuin, ja mä en edes, kun mä tein tätä listaa, mä en edes muistanut, että se on ääninäytellyt. Mä en ottanut selvää, että oliko se ääninäytellyt muita kuin Raivoa. Te voitte toki kommenteissa kertoa, jos näin on, mutta mulle tuli aika silleen yllätyksenä, ja pisti hieman miettimään, ja pisti haluttaa, että pitäis varmaan katsoa tää suomeksi joku kerta, kun mä oon nähnyt tää alkuperäisellä tosi monta kertaa. Tässä on John Travoltaa ja Miley Cyrustaan alkuperäisellä. Niin mielenkiinnolla voisin katsoa kyllä suomeksi, koska muistikuvat ovat niinku semmoset, että tässä oli myös hyvä suomiduppi. Jees, ei siinä. Mennään sijaan 8, jos siellä 8 on. Jensi, Banzai ja Ed. Elikkä Leijonakuningaksen Hyänä kolmikko. Tää oli ehdoton, niin kuin, no, ottaa huomioon, että Leijonakuningas on mun paras elokuva, sekin varmaan kärryy, että tässä on tämä kolmikko mukana. Mä pohdin myös pitkää, että mä laittasin Timonin ja Pumpan ja Simpan tälle, mutta sit mä ajattelin, koska mun duolistalla oli Timon ja Pumpan, niin en mä keksi siihen triona lisää asetelmaa, että mä vaan ottaisin siihen Simpan mukaan. Mut joo, mainittiin tälleen sivumenne, että on se periaatteessa triokin. Mut joo, tää onkin mielenkiintoinen kolmikko siinä mielessä, että suomalaisina ääninä kuullaan Raija Jääskä ja Antti Pääkkönen, mutta Edi, sitä ei ole suomidupattu, vaan Jim Cummings on hänen ääni sekä alkuperäisessä että suomi-versiossa. Ottaa huomioon, että hahmo vaan nauraa koko ajan, niin lienee ihan hyvä vaihtoehto ollut, että ei olla laitettu räkättämään siihen jotain Jukkarasilaa tyyliin. Sori taas, että siis tää ei, miksi tää aina menee siihen, että mä muka vihaisin Jukka Rasilaa? En mä vihaa sitä, se on tehnyt myös monia hyviä rooleja, mutta jotenkin täällä on varmaan saatu musta semmonen kuva, että mä en tykkää Jukista yhtään. Se ei pidä paikkaansa ja minä tulen vielä joku päivä todistamaan sen antamalla Jukka Rasilalle ihan oman videonsa. No joo, mut siis tää on tosi hauska, hulvaton, hyönä kolmikko ja muun muassa niin kun niillä on aivan huippureppuja ja niiden kemiat toimii tosi hyvin, kun ne sanoo toisilleen. Varsinkin niin kun Raija Jääskä ja Antti Pääkkönen tekee tosi hyvää työtä Jensi ja Banzain kanssa siinä kohtauksessa, kun nämä hyönät keskustelee, että sano se taas, kun mä kuulen sen nimen, niin se on Mufasa, se on aivan loistava kohtaus. Toimii hemmetin hyvin. Et mä vaan rakastan tätä. Ja sit otetaan heti perään toinen Disney-trio, siellä 7, Yao, Ling ja Chen Po. Mä en tiedä, lausutaanko toi Chen. Mulla on muistikuva, aina kun mä oon kattonut suomidupille, että se mainitaan Chen, mutta kun se kirjoitetaan Chen, niin mä en oo koskaan niinku
tiennyt, että miten se lausutaan. Chen po. Joo, jotenkin sille. Mutta Mulanista tuttu sotilasjoukko, joiden äänellä kuullaan Puntti Valtonen, Antti Pääkkönen ja Kari Tamminen. Helvetin kova trio, ei voi muuta sanoa. Mä oon aina pitänyt Jaon äänestä, koska siinä on tosi paljon semmoista maskuliinisuutta, että mä oon Jao, Kukkulan kuningas. Ettekä te tytöt mahda sille yhtään mitään, niin se on aina huippu. Ja sitten Lingillä on semmoinen hieman ehkä rasittava kimeä ääni, mutta koska Antti Pääkkösen ääni on niin mahtava, niin se onnistuu tekemään Lingistä silleen, että se ei oo rasittava. Ja sitten taas Jane Paul on semmoinen rauhallinen ääni, että minä olen Jane Paul, minä haluaisin naisen, joka valmistaa ruokaa, kanaa ja lihaa, ja mitä se sönköttääkään, mä edes muista. Ehkä mä muistutan vähän Jane Paulta silleen, ehkä mäkin haluaisin itselleni tyttöystävän vaimon, joka kokkailisi mulle koko ajan niin kuin kaikkea herkullista ruokaa. Anyway, mennään eteenpäin tällä listalla. Sijalle 6 olen laittanut Söpöysmerkki Klubin, eli Abo Bloom, Sweetie Belle ja Skoodaloo. Tämä onkin nyt mielenkiintoinen trio siinä mielessä. Tämä on mielenkiintoinen monesta syystä. Jälleen kerran varmaan ne, jotka eivät ole katsoneet My Little Pony-sarjaa, ajattelee, että taas se Brownie siellä sönköttää ja laittaa jotain poneja vittu listoille. Pahoittelut teille kaikille, jotka olette tätä mieltä. Mutta mä oon sen sanonut esimerkiksi siinä mun sydänkäpyset videollakin, että nämä on niin suuri osa mua, esimerkiksi My Little Pony-sarjakin, että sen takia näihin mun intohimon kohteisiin, kuten Disney, My Little Pony, Simpsonit, Movit, mitä näitä nyt kaikkea on, niin suurin osa näistä kaikista, mitä näin listoilla tulee olemaan, linkittyy jotenkin näihin. Ja se nyt on vaan fakta, että jos mä keksin jonkun kolmikon, hei, Söpösmerkki Klubi, siinähän on 3 jäsentä, niin pakkohan mun on laittaa se tälle listalle. Olenhan minä Brownie, tai en mä tiedä, onks mä enää. Mutta voiko siitä nyt silleemmin kuolla pois, kun jos on katsonut sen sarjan, katsoo silloin tällöin edelleenkin, kyllä sitä varmaan on Brownie aina ja ikuisesti. Sanotaan vaikka näin. Mutta joo, tämä on mielenkiintoinen siinä suhteessa, että 3 hahmoa, mutta vaan 2 ääninäyttelijää. Susa Saukko ja Sarjan Moilanen. Ja jumalauta, mä unohdin pistää ylös sen, että kumpi näistä veti tuplaroolisuorituksen. Olisiko tämä, minkä mä oon ensimmäisenä kirjoittanut, eli Susa Saukko. Se varmaan vetää tuplaroolisuorituksen, mä veikkaisin. Voitte toki kertoa, jos olen väärässäkin. Mutta jostain syystä mä unohdin tuon yksityiskohdan kirjoittaa minulle näihin muistiinpanoihin ylös. Joo, mitä tostakaan triosta enää niin kuin sanomaan sen enempää. Ne etsii söpöysmerkkiä itselleen, ne tekee kaikkensa sen eteen. Siinäpä se, heillä on se tavoite ja sitten ne ovat hyvin niin kuin tiivis ystäväryhmä, jotka kokee kaiken näköistä. Joo, ei mulla, niin kuin, mulla siitä mitään sen enempiä ole sanottava. Kyllä, mennään eteenpäin. Ja siellä 5 on rakettiryhmä, eli Jesse, James ja Miau! Kyllä. Ja tää on jälleen kerran jännä juttu. Mun on täytyy heti niinku alkuun sanoa, että mä en tiedä yhtään niinku Pokemonin niinku tämmöisestä, että missä määrin Jesse, James ja Miau on esimerkiksi jossain uusilla kausilla ja mitkä ääninäyttelijät heillä on niissä. Ei oo mitään hajua. Mut mä kirjoitin ylös näitä mulle tuttuja ääninäyttelijät siltä ekalta kaudelta. Nimittäin Mari Laari, Veli-Matti Ranta ja Pauli Virta. Et ne ovat mulle niinku semmoset. Ja Pauli Virtaa on hypetetty muuten mun kanavalla jo sen verran paljon, että nyt kun viimeinkin pääsin mainitsemaan hänen nimensä, niin ehkä viimeinkin on edes jonkinasteinen rauha siellä kommenttikentässä, ettei siellä heti ruveta pommittamaan, että ei vieläkään Pauli Virtaa ole mainittu. Että Pauli Virta on ehdottomasti mainitsemisen arvoinen tyyppi. Nyt hänet on mainittu ja hänkin on aivan loistava ääninäyttelijä. Mut joo, siis tosiaan Jamesin äänenä
on vähän myös ollut tämmöistä pientä niin kuin vaihtelevuutta, sillä joissakin jaksoissa on ollut Anssi Känsälä ja vain tosi muutamissa jaksoissa on ollut Antti Jaakola. Mutta niin kuin, mä halusin nyt mainita nämäkin, mutta Veli-Matti Ranta on varmaan se mulle se nostalgisin Jamesin ääni ja sen takia hänet tähän trioon ns. Niin kuin muodostin. Että joo. Ja mitä mä voin rakettiryhmästä enää tässä kohtaa sanoa? Se on niin koominen ryhmä. Ne aina yrittää, ne aina tyrii. Aina yrittää saada Pikachuukin, aina yrittää saada muita Pokemoneikin. Ne on aina niinku mukana touhuumas. Ja ne välillä tekee tosi outojakin juttuja. Kuten esim. Jamesin se, että hän on pukeutunut naiseksi, tai että hän on jostain syystä saanut itsellensä rinnat, niin näissä on tämmösiä, se on uskomattoman hyvä tiimi. Niillä on niin hyviä juttuja, ei siitä voi niinku muuta sanoa. Ne ovat suuri osa sen sarjan viehätystä, komediaa. Jees. Ei mitään lisättävää tohon. Sitten siellä 4. Mikki, Aku ja Hessu. Ja mä olisin voinut, niin mä otin nyt ääninäyttelijät nimenomaan tosta Kolme muskettisoturia -elokuvasta. Ja mikkinä on Antti Pääkkönen, Jukka Rasila ja Petri Liski on Hessu. Mä en oo ihan sata varma, te voitte kommenteissa kertoa, mut onks jotain tämmösiä elokuvia, sarjajaksoja tai jotain, missä on eri ääninäyttelijöitä Mikillä, Akulla tai Hessulla. Koska jos jokaisessa helvetin niin kuin, sarjan jaksoissa tai elokuvissa tai lyhäreissä on nimenomaan tämä kyseinen ääninäyttelijäduo, niin aivan loistavaa. Mutta koska mä en ole sata varma, niin mä en tiedä uskallanko mä kovin paljon puhua tässä näiden tiimityön niin kuin, ansiosta niin kuin, muista leffoista. Mutta sanottakoon, että Mikil, Akul ja Hessul on aina ollut helvetin hyvä niin kuin tämä yhteiskemi ja katso ihan mitä tahansa. Oli kyse sitten just tästä Kolme muskettisoturia -leffasta. Tai jos vaikka Pennity ja Suruton, missä on se Jaakko Pavuvarsi-tarina, Akul, Mikil, Hessul. Ja sit jos miettii lyhäreitä, niin mulle ehkä kaikista vahviten lyhäreistä tulee mieleen se, missä ne on Haamujahdissa. Ja se on muutenkin aivan loistava lyhäri. Että jos mä teen joskus jonkun top 10 listauksen Mikin, Akun, Hessun tämmöisistä lyhäreistä, niin ehdottomasti se tulisi olla sen listalla, koska se on tosi nostalginen. Mä oon nähnyt sen monta kertaa VHS:ltä, DVD:ltä, milloin mistäkin YouTubesta. Että aivan loistava jakso. Mut joo, sitten sijaan 3. Manu, Sid ja Diaco. Mä mainitsin Manun ja Diakon tälleen hyvin niin kuin nopeasti duolistassa, kun käsittelin näitä Antti Pääkkösen ja Santeri Kinnosen yhteistöitä. Mutta tämähän on ihan selkeä trio. Ja sen takia onkin hieno jälleen kerran nostaa tämä ääninäyttelijöistä. Mä en keksi enää tässä kohtaa mitään sanottavaa, koska on jo niin legendaarinen tiimi, kun Antti Pääkkönen, Antti L.J. Pääkkönen ja Santeri Kinnonen tekemässä yhteistyötä. Mutta itse tiimistä voin sen verran sanoa, että mä olen kasvanut näiden leffojen niin kuin parissa. Et ekat 3 leffaa tuli katsottua lapsena tosi monta kertaa. Ja monet niin kuin suomiduppilainit on syöpynyt suorastaan päähän. Ne ovat juurtuneet, mä muistan ne varmaan ikuisesti. Tää on aivan loistava niin kuin hahmo kolmikko, jotka, no ne ei enää ole ehkä niin kolmikko enää sitten ekan osan jälkeen, mutta esimerkiksi nelosessahan ne lähtee sitten taas puolestaan jälleen kerran niin kuin kolmistaan seikkailulle, että siinä taas muuttuu kolmikoksi, mutta se on aina ollut periaatteessa myös trio vahvasti, vaikka nämä voi myös luetella niin kuin ryhmäksi, kun tulee Eli, Gräs ja Edi mukaan, että niin, mut silti älyttömän hauskoja hahmoja. Ja Sid oli pienenä mun lemppari ja se on edelleenkin mun lemppari.
Mutta niin kuin parasta tässä tiimissä on myös se, kun Sid tekee jotain hölmöä, niin sitten Manun ja Diakon tavallaan niin kuin reaktio siihen, koska ne on olevinaan ja onkin varmasti hieman niin kuin fiksumpia kuin Sid. Ja sitten on vähän niin kuin semmoinen vier tai semmoinen hölmö kaveri siinä porukas. Ja sitten on kaksi niin kuin järkevää. Mulla tulee mieleen mun niin kuin omakin tämmöinen kaveriporukka, missä mä olin tavallaan se hölmö. Ja sitten kaksi oli tavallaan niin kuin järkevämpää tyyppiä niin kuin siinä mielessä, että mä olin sen niin kuin kaveriporukan Sid. Niin vähän tavallaan niin kuin sama juttu. Mut, niin. Sitten siellä kaksi. Ja koska tässä listassa on rakettiryhmä, niin totta munassa tässä myös on Ash, Mist ja Brock. Ja totta kai ne ovat paljon korkeammalle päässyt tässä tällä kertaa, koska ne ovat niin mahtava ryhmä. Ja no, ilman rakettiryhmää Pokemon ehkä toimisi, mutta ilman Ash, Mist ja Brock trioa se ei toimisi yhtään. Ja mä oon aina miettinytkin sitä, että jos Ash seikkailisi vaan Pikachunsa kanssa ja menisi yksinä aina uusiin otteluihin, se ei olisi läheskään niin hyvä se sarja. Mutta koska siellä on Misty ja Brock aina kommentoimassa kaikkea ja mukana seikkailuissa, ja Brock varsinkin, kun se on iskemässä kaiken näköisiä naisia ja kaikkea, niin se on ihan helvetin hauskaa seurattavaa. Että Misty ja Brock tukee tosi paljon niin kuin tätä niin kuin Ashin matkaa, ja ne antaa Ashin hahmollekin enemmän. Ja ne muodostaa tämän niin kuin hienon kolminaisuuden, koska millaisia ne jaksot toisi, jos Ash vaan keskustelisi Pikachun kanssa ja Pikachu vastaisi vaan, että pika pika koko ajan. Niin ei ne olisi läheskään niin hyviä. Mutta koska Misty ja Brock on siellä messissä, ne tuovat niin paljon enemmän siihen sarjaan, niin tekevät sit sarjan. Et se on aivan mahtavaa. Ja tietysti Ashin kohtaamiset Mistin sekä Brockin kanssa on aivan huikeita. Mä muistan ne varmaan ikiajat, miten ne tapahtui. Mut joo, ennen kuin mennään ykkössijaan, niin käydään läpi muutama kunniamaininta. Ja silloin kun Duo-videon kommentteja luin, niin siellä jo heti joku oli kysymässä, että tuleeko trioihin Tupu, Hupu ja Lupu. Ja pistin tämän korvan taakse. Totta kai. Mä en muista Tupun ja Hupun ja Lupun tämmöisestä niin kuin, että minkälaisia ne oli esimerkiksi Ankronikka tai Nokkapokka-sarjassa. Mutta mä muistan, että jos niitä tuli joskus silloin niin kuin telkkarista, niin kyllä sitä niin kuin katto ja siitä tykkäsi, että Suomi Dubis tykkäsi. Niitä tosiaan äänenättelee muun muassa Ankronikassa on Eli Castren ekat kaudet ja Rinna Paatso on viimeiset kaudet. Nokkapokassa taas tätä kolmikkoa äänenättelee Tuomas Oksanen, Konsta Hietanen ja Petteri Halmela. Mä en tiedä, ketä niillä äänenättelee muun muassa jossakin lyhäreissä, mutta noi monet niin kuin Akuankka-lyhärit, missä on Tupu, Hupu ja Lupu messissä, niin on mulle myös tosi nostalgisia. Varmaan tämä Lumisota-jakso, missä Akuankka ottaa Tupun, Hupun ja Lupun kanssa yhteen Lumisodan merkeissä, on mulle ehkä kenties nostalgisimpia tämmöisiä lyhärijaksoja ikinä, joka on tullut katsottua tosi monta kertaa. Niin se ehdottomasti niin kuin on yksi tämmöinen mainitsemisen arvoinen juttu. Sitten seuraava kunniamaininta mun oli pakko, koska mä en saanut viime duoon, naisduo. Niin miettikää, mä sain naistrion. Ja kukas muukaan se voisi olla kuin Herkuleksen kohtalattaret, joiden ääninä on Titta Jokinen, Maija-Liisa Peuhu ja Inkeri Vallenius. Joo, ei tästä triosta sen enempää. Ne ovat tosi niin kuin, ne tuovat Herkulekseen sitä tunnelmaa niin kuin tällä ennustuksellaan tai tällaisella niin kuin ne antavat Haadekselle sen suunnitelman. Että ne ajavat asiansa. Ja sitten mun oli pakko nostaa myös kunniamaininnaksi, vaikka en ole tätä hirveän paljon kattonut, niin nostin tästä Avatar-sarjasta Aangin, Katarin ja Sokan, joiden äänenä kuullaan Kasper Kaijanen, Mirjami Heikkinen ja Samuel Harjanne. Mä oon kattonut tätä joitakin jaksoja näin aikuisijällä. Mä en
muistan, olenko mä ikinä nähnyt lapsena niitä, mutta ihan mukinsa menevä sarja. En tiedä, katonko joskus loppuun asti, jos intoa löytyy, aikaa löytyy ja tämmöstä. Mutta oli pakko laittaa kunniamainintoihin kuitenkin tämäkin, koska tuli huomattua siinä lyhyessä ajassa, kun katsoin joku 10-15 jaksoa, että ne vetää tosi hyvin ne ääninäyttelijät. Siinä on tosi hyvä suominuppi. Mutta joo, mennään sitten ykkössijaan ja arvatkaapas mitä. Ykkössijalta löytyykin duo, joka ei ole mistään leffasta tai elokuvasta, leffasta tai sarjasta. Nimittäin laitoin pelistä tutun duon Sly, Bentley ja Murray. Koska mä oon halunnut jo pitkään niin kuin Slystakin puhua mun kanavalla. Ja no siinä livessä, minkä mä tein Boonankaan, nyt pintapuolisesti jotain tuli hölötettyä, mutta ei niinkään paljon. Ja mä en tiedä, onko pelivideot niin kuin hirveän kova juttu nyt muutenkaan meikäläisen kanavalla. Mutta kyllä mä tuun noita liveä ainakin silloin tällöin tekemään jatkossakin. Mutta Sly, Bentley ja Murray, niiden suomiduppi, Jari Salo, Joonas Suominen ja Bruno Lähteenmäki. Helvetin hyvä trio, helvetin hyvä suomiduppi koko itse asiassa Sly 2 ja 3. 4. nyt ei enää ole niin hyvä, mutta ainakin 2 ja 3 on niin lekujuttuja ja se on suomidupiksi tosi mahtava, tosi nostalginen mulle. Ja en mä tiedä, siis monet niistä laineista muistaa jo niin kuin aika silleen niin kuin varmaan ikiajat, koska joku Sly 2:nkin mä oon pelannut niin kuin monta kymmentä kertaa. 3. ehkä vähän vähemmän, mutta siitäkin mä muistan monia laineja. Se on vaan aivan loistava tiimi. Aivan loistava konnakopla. Loistava trio. Loistava kolminaisuus. Joo, ei mulla ole sanoja. Mulla ei enää sanoja. Mulla ei ole varmaan ikinä ollut sanoja, mutta nyt mulla on sitäkin vähemmän. Ja sen takia viedään tämä video nyt loppuunsa. Ja sanon, että laittakaa teidän omia lempparit riijoja kommentteihin. Ja hei, jos tääkin saa yli 100 tykkäystä, niin ääninäyttelijäaiheiset videot tulee jatkuu mun kanavalla. Sen voin luvata 100 varmasti. Mutta ei tässä muuta. Jätä tykkäys, jos tykkäsit. Tilaa kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Se on tällä erää. Moro!